Joo, ollaan täällä maaseudulla. Täällä on hylätty rakennus. Näyttää vähän museolta. Tässä on laudoitettu ovi. Tosta ei ihan ehkä pääse, mutta koitetaan etsiä reitti sisään. Tuossa on paskottu ikkuna, mutta siitäkään ei kyllä pääse. Muuten kaikki vaatteet repee ja varmaan ihokin. Täälläkin on suljetut ikkunat. Joo, ainoa reitti on se kellari. Meidän pitää mennä kellarista. Tossa on kaivo. Tipu sinne. Holy scheisse, holy scheisse. Tässä on reitti kellariin. Joo, tästä pääsee kellariin. Mikä haju. Joo, mä laitan kyllä maskin, että... Voit sä antaa mulle? Joo, MR taas täällä Urbex Uusimaasta päivää. Mennään tänne kellarin kautta, koska ulkoota ei pääse. Toivottavasti kellarista olisi joku reitti. On nyt tosiaan maski päällä laitettuna. Täällä on jotain suksia. Ja tää maa on tälleen paisunut. Se voi johtua jostain... En tiedä mistä johtuu. Saatana mikä kellari. Täältä on pakko olla reitti sinne ylös. Juutalaiskammio on ollut täällä varmaan. Tässä on konehuone. Siinä on moottori ja vessanpönttö. Tässä on joku ovi. Tästä ehkä pääsee. Ei vitus pääse. What? Ei saatana! Astui veteen! Joo. Mun kengäs on nyt rottavettä. Okei, no niin, nyt niin. Joo, lähdetään vaan ulos ja sitten pitää... Joo, me kannettiin EV:n kaa tuollainen ovi toho. Me varmaan päästään kiipeämään tuon avonaiseen ikkunaan. Joo, tästä me kiivettiin. Aika luksustoimisto tämmönen on ollut varmaan joskus. Kato, täällä on jopa tämmönen ompelukone. Analoginen ompelukone. Aika jännä paikka. Tääkin on jäänyt niinku ajassa taaksepäin. Vähän niinku se sotasankarin talo. Tässä on tällaisia jotain koneita ihan hitosti. On ollut varmaan todella arvokkaita aikanaan. Mutta ei nykyään kukaan näitä haluaisi. Siinä on analoginen laskin. Kaiuttimia. Kirjoituskone. Tässä on oikeesti kirjoituskone. Täällä on paljon jotain isoja kaappeja. Siis ihan kuin joku jättiläinen asuisi täällä. Se joku lukko. Oi, siinä on lukko. Se vois ottaa oma. Ei oo avainta. Ai niin. Niin joo, äsken tuli semmonen ykäpariskunta. Ne uhkailee meitä huolella, että onks teillä joku ongelma? Lähtekää täältä heti. Tänne ei saa mennä ja piste. Niin ne ykät meille sano. Mutta mehän ei tietenkään kuunneltu niitä. Ja tultiin tänne takas. Toivottavasti ne ei soita poliiseja, koska mä en haluais nyt oikeesti lisää ongelmia. Hei, kattokaa. Tuossa pääsee ylös. Oi. Pääsee. No niin, mennään yläkertaan nyt. Tai hirveästi jotain asiakirjoja ja tai propaganda-leaflettejä. Täällä vois kyllä joku nisti nukkua. Täällä matalassa majassa. Ja nyt mä oon vissiin koko paikan melkein näyttänyt. Joten kiitos katsomisesta kaikille. Tsekatkaa myös meidän TikTok-kanava. Tosiaan tämä oli Urbex Uusimaa ja heippa hei.